Niin kuin näkyy, täällä vielä valmistellaan, punainen matto vielä muoveissa. Mut kohta alkaa Jussi Gaala. Okei, näyttää siltä, että ruuat on syöty. Eikö laita gaala käyntiin? Jengillä on hyvä fiilis. Let's go! Kaikille äänestäjille taas tiedätte kyllä kuinka paljon arvostaa. Se on sitten Jussi Gaala 2019 taputeltu, palkinnot on jaettu, onneksi olkoon vielä kaikille voittajille.